Miehet 65, Esa Tuominen ja Jarmo Suokko kokolasi kentällä. Esa syöttää 0-0. Stroke. Vaihtuu. Oliko pallo väärin? Ei nähnyt. Kiitos. Let pallo. Pelataan letpallo. Pelataan letpallo, ei näkynyt. Eräpallo. Erä Esalle 11-4. Pelataan toinen erä. Esa syöttää 0-0.
Et pallo. Vaihto. Neljä yksi. Viisi yksi. Kolme viisi. Oikea puoli. Seitsemän kolme. Naulet. Eräpallo. Erä Esalle 11-3. Pelataan kolmas erä. Esa syöttää 0-0. Yksi nolla.
Letpallo. 5-3. Suokko syöttää vasemmalta. Letpallo. 6-7. Ottelupallo 10-9. Ottelu Esalle 3-0.